Huomenta oppilaat. Tänään meillä onkin vieraita sitten politiikan huipulta. Sanokaa tervetuloa. Tervetuloa. No mutta tänään pidetään maantiedon pistokoe ja ensimmäisen kysymyksen kysyy Amanda. Anteeksi, mutta miksi oppilas kysyy eikä opettaja? Uudessa suunnitelmassa oppilaiden ja opettajan välinen raja on rikottu ja kaikki osallistuu kaikkeen. Olemme kansakuntana tuhon oma. Minusta on oikein Microsoft-henkistä ja moderni ja kysy pois, Amanda. Mikä on meidän kesämökin yleisin marja? Hyvä. Kuka haluaa vastata? Mitä helvettiä tuon lapsen kesämökin marjapensas liittyy maantietoon? Hänen mökkinsä on maalla. Toiseksi marjat kuuluvat biologiaan. Minä tiedän, koska uudessa opetussuunnitelmassa rikotaan oppiaineiden rajoja. Kyllä. Kuka haluaa vastata tähän Amandan kysymykseen? Jussi? En minä viitannut. Mutta koska olen kisailun ystävä, vastaan, että Amandan kesämökin yleisin marja on riekon marja. Hyvä. Ja minä kysyn seuraavan kysymyksen. Siis mitä helvettiä? Oliko Jussin vastaus oikein vai ei? Minä. Uudessa opetussuunnitelmassa ei ole huonoja vastauksia, vaan hyviä kysymyksiä. Hyvä. Oikein. Hyvä, Juha. Siinä mä kuulitte. Jos koulunkäynti olisi ollut näin mukavaa silloin, kun minä olin nuori, niin ai että. Jos koulunkäynti olisi ollut näin kivaa silloin, kun sinä olit nuori, niin sinä olisit tällä hetkellä Kempeleen huoltoasemalla myymässä lotteriveja. Ääliö. Hei! Minä en nähnyt mitään.